Saanen esitellä uljaan eepoksemme. Datavala. Ammoin ajan alettua, kanssa alkuräjähdyksen, koitti galaksit ja kunnat, kunta auringon mismaakin. Monta kansaa muodostuvi, kannat kovin eriävi. Riita aina pöljää, nämä ovat heimot 4. Leirin loivat laskevaiset, mielet miten logiiset. Saatojansa ennustavi, laitumia laskelevi. Menivät metsäläiset, liikkui luonnon ystäväiset. Heille suuntaa sammal näyttää, eksyvät ei koskaan tietää. Sivuun siirtyi saavulaiset, tiensä teki tuulemaiset. Saavat taikaan lääkkeen kaiken, noituudelta nyt muille. Kotiin käyvät korkehiset, voimien valjastajat. Lupautuu luonnon voimille, ilahtuvat ilmiöille. Kerrotaan myös toisesta kansasta, pohjan perin oudosta heimosta. Asuvat tuolla Pohjolassa, muilla mailla rikkailla. Pohjola tahtovi tietää, kaiken mitä keksivätkään. Niinpäkin voi kaikkeen vastaan, saatii paljon halua vastaan. Tässä nämä nyt sitten ovat. Kiitos. Kuinka paljon voimaa tarvitaan tämän kelkan vetämiseen? No, mistä minun tämä pitäisi tietää? Siis, pitääkö tässä käyttää jotain niitä ihmeen numeroita vai? Hei, tää on helppo. Karhu. Se on kaikkiruokainen. Kaikkihan sen tietää. Mitä ainesosia vaaditaan yskän siirappiin ja missä suhteessa näitä ainesosia tulee laittaa, jotta lääke toimisi oikein? Eikö sitä tehdä havupuista? No kyllä, mutta missä suhteessa puuta tarvitaan? Laskevaisilla on jo varmaan vastaukset pakattuna ja valmiina pohjalaisia varten. Ei, älä nyt. Ihan hyvin meilläkin menee. Useampaan kysymykseen ollaan saatu jo vastattua. Tässä on yksi. Kokeillaan tätä. Kyläjuhlien arpeisten pääpalkinto on kadonnut. Kylällä on varma tieto, että pääpalkinnon ovat varastaneet veljekset Tauno ja Pietari, joko yksinään tai yhdessä. Kylällä syylliset valehtelevat aina ja syyttömätkin joskus. Tauno väittää, minä olen syytön, tai Pietari on syyllinen. Mistä tiedämme, kenet tuomitsemme? Mitä ihmettä? Ymmärrättekö te tästä mitään? Eihän tästä tule mitään.
myrkyllisiä sieniä. Ainakin kärpäsienet. Ja sitten on se joku, mikä muistutti ehkä aivoja. Se piti keittää. Korvasieni. Ehkä voisimme pyytää muita heimoja apuun. Älä suotta, kyllähän tämä meiltä ihan hyvin ilman muitakin sujuu. No, minusta vain tuntuu, että me löydä vastauksia yksinkään. Liiallinen pohtina on vain sekoittanut pääsi. Et sinä täällä yksin ole. Kyllä me autetaan. En minä sitäkään tarkoittanut. Mietin vain, jos olisimme vaikka pyytäneet savulaisia apuun tai jotain. Tulen kansan kanssa puhumista ei ole yhtään mitään. He vain polttavat kaiken. Mennään vaikka hetkeksi metsään kävelemään. Joo, lähden metsään. Tulet toki takaisinkin, kun olet rauhoittunut. Tarvitsemme kuitenkin jokaista heimon jäsentä näiden pulmien ratkaisemiseen. Hemmetin ryteikkö. Onko tämä varmasti oikea suunta? Tuulen suunnan ja nopeuden perusteella määränpäämme on tuolla. Tuuli puhuu paskaa. Joka toinen meidän askelista on jo ojassa. Oletko koskaan ajatellut En. kääntää kartan oikeinpäin? Anna se tänne. No niin, tuohon minne tästä menemme. Jaa, eikös määränpäämme ollut Koillisassa? Kartan mukaan meidän pitäisi mennä tuosta. Nosta sun pääsi joskus pois kartasta. Näetkö, me ei päästä tuosta mitenkään yli. Olen varma, että meidän olisi pitänyt kääntyä tuosta. Ei olisi pitänyt antaa sinun suunnistaa. Jos olen laskenut oikein kulkemme matkan sekä sen aikaderivaaton, olen varma, että pääsemme perille, jos yritämme tuon kulun. Emme kai voi mitään muuta. Ihan hirviä nälkä, tarvii energiaa. Hirviö ei taida täällä olla, mutta tuolla on sieniä. Ei kai tässä muutakaan vaihtoehtoa ole. Onpa herkullisen värinen sieni. Näyttäpä hyvältä. Joo. Älkää niitä syökö! Ne ovat myrkyllisiä. Kuka sinä olet? Olen Letto, metsäläinen. Ja keitä te olette? Ole hehku. Tässä on tuohi ja tässä on kaiku. Miksi te olitte syömässä myrkyllisiä sieniä? Olimme vain... Olen menossa mestarikirjojen luo. Mestarikirjurin. Hän on itse asiassa heimomme vanha tuttu. Oikein mukavakin sellainen. Voin johdattaa teidät hänen luokseen, jos haluatte. Joo, jos tiedät tien, niin kyllä se käy. Ensin sinun pitää kuitenkin osoittaa taitosi. Mistä tiedät aina, missä pohjoinen sijaitsee? No esimerkiksi silloin, kun näkee jäkälää, se kasvaa yleensä puiden ja kivien etelän puolella, joten sitä esiintyy harvemmin pohjoisessa. Ja sitten myös murhaiset rakentavat kekonsa etelän puolelle. Kuulostaa vakuuttavammalta kuin kaikun tuulihöpinät. Sanon, että menemme. Olkoon. Näytä sitten tietä. Miksi te muuten halusitte mestarikirjojen luo? Eihän me sitä voida kertoa. Heimomme eivät yksinään Kaiku. pärjänneet humanisten kysymyksille, Kaiku. joten heimojen päälliköt yhdessä päättivät, että luomme opuksen, joka vastaisi heidän Kaiku! Nyt jatketaan matkaa. Hei muuten, pitäisikö metsäläistenkin osuus ottaa mukaan opukseen? Mitä hyötyä siitä mukaan olisi? No ilman lettoahan matkamme oli siellä ihan alkuaskelilla. No, kai sitten käy. Oletteko koskaan nähneet mestarikirjoja? Hän ei kuulemma puhu mielellään ihmisille. Hänhän on vain sisällä kirjoittelemassa kaavoja päivät pitkät.
Eihän häntä nyt näe koskaan, mutta olettu sana tunteminen hänet. No, yleensä kylän vanhimmat hoitavat puhumisen hänen kanssaan. Ehkä meidän pitäisi kuitenkin olla varovaisia. Aloja! Onko ketään kotona? Etsimme mestarikirjuria! Kuka kehtaa häiritä kaikki tietävää iänikuista keskellä yötä? On keskipäivä. Olen Letto. Tuossa on hehku, tässä on tuohi ja tuossa on kaiku. Meillä on jotakin tärkeää kirjoitettavaa. Erittäin tärkeää. Ja sellaista. Mutta voikohan tuntemattomaan sanaan luottaa? Vastatkaahan ensin, miten ihmiset puhuvat. Mainio vastaus. Sinusta tykkään. Tulkaa toki peremmälle. Jaa, ja mitähän te sitten halusittekaan kirjoittaa? Haluamme koota ajatuksemme opukseen kaikki tietävään, joka vastaisi haltijansa kaikkiin kysymyksiin. Ja mikähän mahtaa olla tämän mahtavan oppuksen nimi? Emme ole vielä ajatelleet asiaa, mutta... Mahtava ajatusten ja opin luomus. Aika pitkä nimi. No, mistähän sitten aloitan? Kirjoitetaan ensin piirrokset, joista tunnistamme muuttujamme, ja selvennetään kirjan käyttäjälle muuttujien tarkoitus. Lukijan pitäisi myös erottaa päivän matka peninkulmasta. Ja miten määritellään eliöt? Mitä nyt? Eikö tuota saisi toiseenkin suuntaan? Minkä? No tuon derivaatan. Tuon. Niin, jos sillä kerran suohon saadaan, niin eikö sillä saada takaisinkin? No niinpä niin. Miksi ei? Siinä se nyt sitten on. Mukavaa päästä työskentelemään kunnolla näin pitkästä aikaa. Etkö käynyt noin tusina päivää sitten kirjoittelemassa kylässämme? Kuka sellaista muistaa? Olen saanut tarpeeksi ihmiskontaktia 3 kuuksi. Suksikaahan sitten Tuonelaan näistä pahamaineisista pidoista. Sinä saat tulla vielä toistekin kahvittelemaan. Hauskempaa seuraa on vaikeaa löytää näiltä main. Kiitos. Tulen joskus käymään. Mä oon vihdoin valmis. Aika juhlia. Juhlia. Olisihan se tuenkin aika hieman rentoutua. Pojalaisten tapaaminen on vielä edessä. Emme juhli ennen sitä. Kyläni on tuossa suunnassa. No me tästä lähdemme. No, sä haluat mukaan. Lettohan auttaa meitä paljon maalin tekemisessä. Joo, ja me kaipaamme hänen tunnistustaitojakin varmaan matkallamme. Mennään, näytä tietä. Etkö ole ennen käynyt täällä? Aika hieno paikka, eikö ole? Keskitytään vain olennaiseen ja etsitään se Pohjolan kansa. Ken tietää, ovatko he edes saapuneet paikalle. Heti hauskuus katoaa. Pessimisti. Ei pessimisti, vaan realisti. Sanon asiat niin kuin ne ovat. Tämä on tärkeysjärjestyksen ensimmäinen asia, joten se myös tehdään ensin. Mikä ihmeen pessimisti? Pessimisti ei olisi vaivautunut paikalle edes toivottomuuden uskossaan. Realistina en toivo turhia. Ne, jotka juuri saapuivat. Mitä veikkaat? Onkohan se mainensa väärti? Pohjolan kansalla on jatkuva tiedonjano. Sitä ei kyllä pelkällä käsikirjalla täytetä. Ja tuo on kyllä jotain enemmän kuin pelkkä käsikirja.
Miksi Pohjolan kanssa halusi näin julkisen paikan? Nyt katso, tuolla ne ovat. Toimme teille kirjan, joka vastaa kaikkeen, mikä mieltänne nyt ja tulevaisuudessa askarruttaa. Kutsumme sitä maaliksi. Kirja sisältää vastaukset kaikkiin kysymyksiinne syötävistä marjoista taivaankappaleiden liikkeisiin. Haluamme kuitenkin ensin nähdä palkkiomme. Eikö teidän pitäisi avata se? Toivottavasti sisältö on sopimuksen mukainen. Päivää! Halusimme kiittää kaikesta antamastanne tiedosta. Ja siksi pohjalaiset lähettivät minut tänne tuomaan teille valaistusta. Valaistusta? Kyllähän me kemistit saa tulta käyttää. Sillä se, joka valaistuu, ei enää astu pimeyteen. Olen täällä, sillä olen suurin tiedonlähteemme. No, mitä sinä sitten tiedät? Loistava kysymys. Tiedän nimittäin vain sen, etten tiedä mitään. Mitä tarkoitat? Katsos, kuka edes tietää, mitä tieto on? Eihän kukaan voi silloin tietää tietävänsä mitään. Onko tämä jokin vitsi? Minua ei ainakaan naurata. Hei, ei suinkaan. Entä jos logiikka onkin väärässä? Toisin kuin te pohjolaiset, logiikka ei petä koskaan. Hei, älkää nyt. Tiedättekö muka itse, jos metsässä kaatuu puu ja kukaan ei ole sitä kuulemassa, kaatuuko puu todella ja kuuluuko siitä mitään ääntä? Ei! Eihän tuo käy järkeen. Ääni on värähtelyä. Ei se kuulijasta riipu. Mitä luulette? Jos tyhjäpää derivoidaan suohon eikä kukaan ole integroimassa, kuuluuko siitä edes ääntä? X potenssiin N on NX potenssiin N miinus 1. Hei, ette te mua oikeasti tänne ole upottamassa. Mulla on paljon viisauksia teille jaettavana. Mikä on mielen ja ruumiin suhde? Entä jos tää kaikki onkin vaan illuusiota? Entä jos mä en oikeasti uppoakaan tänne? Onko ihminen luonnostaan sosiaalinen? Logaritmi A. Itsesarvo x on 1 jaettuna x ln a. Arctan x on 1 per 1 plus x toiseen. Hei, ette te nyt oikeasti ole... Lopettakaa jo tämä kiusaaminen. Miten voi olla olemassa jotain, mutta silti ei mitään? Onko kaikki vaan sattumaa? Onko vapaata tahtoa edes olemassa? Miten minäkään edes päädyin tänne? Riemannin seetta-funktio on miinussumma n alkaen yhdestä äärettömään. Luonnollinen logaritmi n:stä jaettuna n potenssiin x. Hei, nyt ihan oikeasti. Mitä tää on? Kumpa mä oisin jossain muualla? Onko olemassa joku toinen todellisuus? On Onko E potenssiin kuolema x on alkuvaihe? E potenssiin x. Olen kutsunut heimot koolle, sillä on tapahtunut vakava petos. Kunniamme ja perimätietomme on viety, ja vastineeksi meille on tarjottu vain valheita. Meidän on saatava maal takaisin näiltä pettureilta. Miten ihmeessä me sen teemme? Suunnittelemme kostoretken. Ehdotan maalin tekijöitä. He suoriutuvat loistavasti matkastaan mestarikirjojen luokse. He kykenevät myös noutamaan maalin takaisin. Mutta eihän nyt vain muutama nuorukainen pärjäisi siellä. Kostoretki tehdään salaa. Emme tarvitse suurta retkikuntaa, niin mielestäni maalin tekijät olisivat oikea vaihtoehto tällä retkellä. Niinhän sinä sanot, kun ne uskalla itse matkaan. Rauhoittakaa nyt. Korkeisen ehdotus kuulostaa hyvältä. Onko ketään, joka vastustaa maalin tekijöiden lähtöä? Matka on melkein mahdoton. Kuinka suunnitellaan Pohjolaa, jos kartta loppuu jo puolessa välissä? Juuri niin, kukaan meistä ei pysty. Minä osaan Pohjolaan. Metsäläisenä osaan kartan ulkopuolellekin. Voimme seurata luonnon merkkejä, kuten jäkälää ja puiden oksia. Tarvittaessa voimme yöllä suunnistaa tähtien avulla.
Totta. Pohjana on istutettu suoraan Pohjolan päälle. Se on siis sovittu. Maalin tekijät tuovat sen takaisin. Kokous voidaan päättää tähän. Matka on vaarallinen. Vain harva on selvinnyt Pohjolasta. Selviättekö varmasti? Selviämme kyllä. Joskus täytyy uskaltaa vaaroista huolimatta. Niinpä. Pitäkää silti huoli itsestänne. Kyllä me pidämme. Palaamme ennen kuin huomaatkaan. Hyvästi. Näkemiin. Tuonne asti pääsemme kartan avulla. Sen jälkeen olemme omillamme. Tuolla olisi sitten Pohjola. Kartta päättyy tähän. Moni ei ole uskaltanut sitä pidemmälle Pohjolan suuntaan. Näitä nyt sitten tietä lähtee. Joo. Tämä ikivanha puro on aina virrannut kohti Pohjolaa. Sitä seuraamalla meidän pitäisi päästä sinne. Näytät tietä. Hei! Tämä taitaa olla hylätty nuotiopaikka. Ei myöskään voi kenenkään käyttämättä. Joten asennoitaan vaikka yöksi. Käyn hakemassa meidän polttotöitä. Olemmeko lähestyä jo Pohjolaa? Huomenna ylitämme Pohjolan jäät. Jäällä pitäisi kulkea varovaisesti, mutta Kaiko on laskenut turvallisen kulkureitin. Joo. Mitäs sun heimo tekee, kun on kylmä? Miten selvittelemme on tulta? Ei kotona ole kylmä. Siellä on turvallista. Mitä sitten teet täällä? En tiedä. Joo, täällä on mikään kovin kummonen palikkumisen matkassa. Hei! Näitä on elämän jälkeä. Voisiko täältä saada riistaa? Riista kyllä kelpaisi. Tulen katsomaan. Tuossa ne ovat. Ovatko ne peuran jälkiä? Eivät nämä ole peuran jälkeä. Tästä on kävellyt susi. Susi! En voida leiriytyä tänne. Ei tästä monta ole kulkenut. Sitä paitsi jäljethän ovat poispäin leiristä. Ehkä joku vaan eksynyt laumastaan. Oletko aivan varma? Ne ovat hyvin kaukana. En usko niiden tänne tulevan. Okei. Palataan muitten luokse. Mikä tuo ääni oli? Susia. Mutta ei enää pitäisi meitä häiritä. Hyvä. Emme jaksaisi pidemmälle. Nyt vain toivotaan, että olette oikeassa. Ne ovat hyvin kaukana. Eivät sudet ihmisiä häiritse. Luulisin. Ken tietää Pohjolan susista. Mutta tämä on ollut pitkä päivä. Parasta pystyttää suojelemaan nyt. Samaa mieltä. Eikös Letolla ollut pohtivuoro? Perkele!
tavallaan sinä oikein katosit? Olit metsässä ties kuinka kauan? Ne ovat keränneet laumansa. Meidän täytyy lähteä! Nyt! Se kuitenkin hengitti takaisin. Tarvitset sinä muutakin kuin kanteleesi? Kaiku! Sanoit, että he kestää! Auttakaa nyt! Sudet eivät pistolle jäänyt yli. Pohjalla on liikaa niitäkin. Meidän täytyy kiertää reverimatkalla takaisin. Emme ikinä saa luomusta takaisin, jos joudumme nököttämään täällä. Meidän olisi ehkä tärkeämpi miettiä, milloin pääsemme jatkamaan matkaa. Hehku, mitä tarvitset parantuaksesi? Lepoa ja tuen jalalleni. Minulla on myös suden nälkä. Voin hakea yrttejä. Te voisitte hakea puuta. Joo. Siltä puiton alta. Sytykkeiden luoksi. Juuri niin. Tuolle suojaksi. Kaata niitä piikivillä. Iske piikivillä. Juuri. Noin, puhalla sitä. Tuohi myös. Hienoa, taisi syttyä. Sait vaikuttaa niin helpolta. Ei hätää, yrttitee on pian valmista. Tässä. En ole pitkään aikaan maistanut mitään tällaista. Laulasitte mukana? Minä mitään laula. En minä osaa. No, voin aloittaa. Kouluu kaikuu kaukaa naurun. Nuotion hehku jos sammuu. Nuotiolla istun. No, ei sitten. Ois ollut hauskaa. Kuinka pitkä matka täältä on enää Pohjolaan? En mä tiedä tarkalleen. Ehkä 1 peninkuu. 2. Tai 3. 4. Ei. Olemme joka tapauksessa pian perillä. Niin vähän matkaa enää. Voisin jälkeen parantua joo. Toipumesi ei pitäisi viedä enää kauaa. Kyllä me kohta pääsemme jatkamaan matkaa. Hei! Ylttipetsi todellakin toimii. Vihdoinkin pääsemme jatkamaan matkaa. Lähdetään vain.
Kiitos puiden suojasta ja tuleiden lämmöstä. Ja hyvästi. Kiitos. Olemme kai perillä. Älä koske siihen. Katso! Onks tää aita? Kukaan ei ole palannut Pohjolasta. Piiloutukaa! Odottakaa, vartija. Kelpaakohan tämä harhautukseksi? Joo, annako minä heitän? Se pitää 63,7 asteen kulmassa ja 0,2 makkosen voimalla. Joo. Mistä sinä tänne, kaunokainen, ilmestyt? Kohta päädyt minun suuhuni. Mä vihdoin löysin. Ota se nopeasti ennen kuin JP palaa. Mitä helvetin jengiä te ootte? Häh? Miten ihmeessä pääsemme heidän kaikkien ohi? Hei! Jos ollaan oikea äänentajuuteen, heidän pitäisi kaikkien vaipua Öönsaarelle. Oikea äänentajus voi saada melatoniinitasot nousemaan. Eikä meillä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Onhan maalissa kaikki tallella. Se on kunnossa. Pohjolainen! Meitä seurattu! Menkää sivummalle. Minä hoitan hänet. Oliko siinä kaikki? Ihan et tule voimaa. Hehku, humanistit tulevat. Matka ei ole enää pitkä. Meidän täytyy jaksaa heimojen luokse. Mun täytyy vain levätä pieni hetki. Eiköhän meillä ole välimatkaa Pohjolan kanssa. Hän ei jaksa enää kauaa. Ei tarvitsekaan.
Täytyy vain päästä tuon metsän läpi. Täytyy siis valmistautua taisteluun. Sinä tapoit ystäväni! Letto! Letto. Olemme tässä. Letto! Maailman kuma. Letto. Mitä tapahtui? Olet elossa. Me pähitimme heidät. Me voitimme. Tuossa puukossa ei ole verta. Se pelasti minut. Metsäläisten osuus puuttuu. Mitä sanon heimolleni? Tärkeintä on, että olet elossa. Eikä se ollut sinun vikasi. Olet tehnyt suuren työn. Ja olet paljon tärkeämpi kuin joku rähjääntynyt kirja. Eikö niillä ole arvoa? Nyt kaikki tämä tieto jää unholaan. Luulin, että olin hyvä tässä. Tuossa tänne. Olet meille ihan yhtä tärkeä. Tähänkin asti tieto on siirtynyt suullisesti sukupolvelta sukupolvelle. Metsäläisen tietoa ei tulla unohtamaan. Älä ole pahoillasi. Se on minun tehtäväni. Anteeksi. Aivan leppoa. Niin minäkin. Kun olisin vaan kirjoittanut sen kirjan uudestaan. Se olisi vaatinut paljon työtä. Sitä paitsi mestarikirjuri ei olisi suostunut. Hän lähti vaellukselle etelän rauhaan, sai kuulemma tarpeekseen ihmisistä. Ette ole näkynyt. Ei. En usko, että he enää palaavat. Todennäköisyys oli lähellä nollaa lähtiessä ja pienenee yhä. Niin, lähdöstä on kulunut jo useampi täysikuu. Enää muutama askel. Biologian osuutta maalista ei tulla unohtamaan. Olet sankari kirjan kanssa tai ilman. Mennään joo! He ovat palanneet! Selvisitte takaisin. Juuri ja juuri. Sinulla on Maul! Saimme luomuksemme takaisin. Maul on meillä. Emme kuitenkaan voineet välttyä vastoinkäymisiltä. Juoksimme tänne kiireesti pohjalaisia paeten. Olimme alle päivämatkan päässä, kun meidät saavutettiin. Emme voineet välttyä veriseltä taistelulta. Olimme vähällä menettää Leton, mutta osa maalista uhrautui hänen vuokseen. Osa kuului metsäläisille. Osasta 5. Letto on täällä. Näinpä. Et voi lähteä näin kauas heimostasi sanomatta mitään. Jossain hassussa kirjassa voi olla ongelmia, mutta sitä en olisi kestänyt, jos sinä et olisi palannut. En olisi selvinnyt ilman heitä. Ai niin, Kaiku. Puokko pyysi antamaan sinulle tämän. Se on mestarikirjurilta. Terveisiksi teille hän oli päättänyt sytyttää tupansa tuleen. Kaikki kirjoitettu paloi. Piti se talokin polttaa. Paraskin puhuja. Hyvät metsäläiset, korkehiset, savulaiset ja laskevaiset. Jos retkemme on jotain todistanut, niin sen,
että kykenemme kulkemaan viikkokausia vaihtamatta vaatteita. Se on kunniallinen suoritus, mutta vielä tärkeämpää on se, että kykenemme yhteistyöhön. Taitomme tukevat toisiaan. Ja jos yksikin olisi puuttunut, ei retkemme olisi onnistunut. Pohjalaiset pettivät meidät. He veivät kalleimman perimätietomme, kunniamme ja melkein yhden ystävistämme. Emme saa antaa tämän tapahtua uudestaan. Siksi tänään tässä padan ympärillä vannomme Patavalan suojellaksemme maalia ja toisiamme. Lausukaamme Patavala. Aikamme on koittanut, kun yhteistyömme voittanut on. Siksi tänään täällä olkaa, padan äärellä juhlistaakaa. Maa oli ja koskaan anna, luomustamme muille kanna. Emme vaikka palkan saisin, vaikka mitä luvattaisin. Yhdessä me kykenemme, tietoamme suojelemme. Pohjan kansalta kurjalta, valtuuria puhuvalta. Kun taas värjää puiden lehdet, kylmyys saapuu linnut lähdet. Yhteen taas kokoonnumme, syömme, juomme, muistelemme.